Minä vain näytin tolle Vigulle yhden jutun, se ei taas ymmärrä Black Opsista mitään. Mut kyllä, no niin kuin te katsoitte ne videot, mistä mä käytiin A37 uutta, se ihan pöllöittää, Famaksen pöllöittää, mutta H37 lakko tappaa, niin se ei pöllöitä. Se vaan tappaa lisää. Se niinku on hyvä, että A37 uulla se voittaa niinku toisessa niinku toisessakin maissa. Niissä maissa, mutta mä nyt näytän tätä maata, näytän Vigulle yhden jutun, koska se ei ymmärrä yhtään mitään. Sen pitäisi tulla kohta, niin kuin te näette. No niin, nyt se tappaa. Nyt kultainen asekin vielä. Ei voi tappaa seinän läpi, ei voi kaikki. Niin kuin nyt te näette, kun mä tapoin AK:lla hienosti. Ja niin kuin siellä yksi hököttelee, niin kuin sieltä tulee taas yksi, kenet mä tapoin. Niin kuin se niinku tässä ei pöllöitä vaan. Se tekee niinku hyvää niinku tässä mielessä, tässä pelissä niinku. Ja kun mä tykkään tästä AK:sta, se koska uusta, tekee hyvää mieltä. Ja sitten, tekee niinku hyvää. Siitä ei kuole niin helposti kuin Famasilla. Famaksen paljonko mä tapoin. Mä en saanut yhtään aikaiseksi. Mä en ole paljon käyttänyt tätä asetta. Mä niinku yhdessä videossa sanoin, että mä en käytä Havanassa. Mä käytän mediumissa ja pienissä maissa ja keskikokoisissa. Mä en käytä missään hirveän isoissa. Mä käytän yleensä semmosia isoja aseita, semmosia niinku snipuja, niinku AK:ta, niinku ne on niinku isot aseet. Tarkoitan Famasta, mä tarkoitan niinku Uchiä näitä, niinku semmosia. Niinku, niitä mä en käytä, mutta mä käytän Famasia ja niitä kaikista niitä Havanasia näissä isoissa maissa. Muuten kun tappaa isoissa maissa pienillä aseilla, sit ei saa paljon aikaiseksi, kun sit heti loppuu panokset. Niinku, tää niinku ei oo niin iso, tää on medium alue, niinku te näette, tää on medium. Mä voin näyttää kohtaan, mikä on medium, mikä on nämä. Jos te et osaa hyvin englantia, niin mä en puhu yhtään missään videossa englantia, mutta sitten mä oon tehnyt 3 semmoista videoa, mikä liittyy Black Opsiin, yksi liittyy räpistä, yksi liittyy junteista, yksi liittyy en mä muista. Kuitenkin mä vaan teen jotain videoita johonkin paikkaan, niin sit kuitenkin siitä tulee vaan jotain videoita esille. Niin kun te näitte melkein, että mä tapoin yhden, mutta se ehti tappaa. Mä näin sen ekana, sit se tuli, mulla loppu kesken kaiken panokset, niin mä yritin just tappaa sen. Sit mä saan tapettua, niinku sen takia tää on semmoista peliä. Mut kyllä tää semmoista normaali peli on, pitäis tässä olla jotain epäselvää tässä mun hommassa, kun mä pelaan nyt kympillä, jos joku ei tykkää, älkää selitelkö, älkää kommentoiko, muuten jos dissaatte tätä videota ihan sama mua vaikka, niin katsotaan mitä se käy. Mä pahoittelen, mä en mitään hauku, niinku yleensä. Mä en niinku tykkää leikkiä kavereitten kanssa kaikkea hengailla, niin eikä mitään piinellä. Ja tästä joo homo ei, niinku tommosta. Niinku aina joskus mun kaveritkin. Mä menen huomenna lintsille mun kaverin kanssa. Melkein siinä aina mukaan tulee riitaa, mutta no ei oo tullut ainakaan kuukauteen riitaa. Niinku tsemppii vaan, niin ei kuole, ei.
tosta noin. Se on vähän vaikea tappaa, kun yksi on vaikka 3 ihmistä. Yksi on sivulla, toinen on sivulla, toinen on edessä. Kumman mä tappaisin eka? Sekin taas sivulla vai edessä tai ihan sama? En mä ymmärrä yhtään mitään. Pitääkö mun tappaa se, joka sivulla tai en mä ymmärrä. Mä en tapaa sivu-ihmisiä, paitsi jos on vaan yksi ihminen. Niin kuin nyt se yritti tulla mun sivulle. Niin kuin näette. Niin kuin mä menen tästä, ketään nää mua täällä ei ketään niin kuin hienoa. Niin kuin mä kämpin nyt täällä, tässä on tää alan aikaisemmin. Täällä ei oo ketään yhtään paskaa ihmistä, niin kuin nyt mä kuolin. Olisin nostanut sen, millä voi laittaa sen jutun, että aloittaa siitä paikasta, missä se on. Niin kuin se ärsyttää, niin kuin yksi on ylhäällä kämpimässä, niin kuin mä olin just. Mut se ärsyttää, jos joku kaveri vai joku pahis on kämpimässä, eikä se päästä, vaikka joku mun kaveri ei päästä, niin se ärsyttää. Ketään kaveri ei päästä mun. Vaan se pahis päästä, kun me ollaan vastuksia, niin se ei voi se päästää mut, kun se pelkää mua. Se lähtee mun karkuun niin kuin nyt. No vaikka toi lähti, ketä se kuoli. Ja sama, kaikki on meidän. Niin se semmoista niinku toi nyt tulee, kato, se tulee eikä päästä vaikka mua tästä raosta niinku ulos. Eikö se on tossa? Niin se ei päästä mua niinku tähän YouTubeen tai tähän juttuun. Siinä on se idea, että se ei pelaa, vaan se lähtee heti siitä pois. Niin yhtään hyvä juttu. Jos se lähtee siitä pois, tässä on ärsyttävää. Joo, mä lähden pois, joo, pelataan uusi peli, joo, ei tätä jaksa. Niin kun kerran mä pienen tein niin pelasin koko ajan Dominationia vaan tätä sitä valituspommiuttua. Niin siitä mä vaan, ei vitsi me hävitään, nyt mä tiedän, kaikki lähtee. Mä oon vaan jonkun mun kaverin kanssa vaan yksin. Se niinku ärsyttää. Se niinku sanoo niin. Se sanoo tätä. Niinku Messengerissä mä oon ollut mun kaverin kanssa, se oh yeah, niinku se niinku voittaa heti, niinku tämmöstä. Miten kun vetää sen ekasen matchin, niin sitten se on puhki se matchi. Ei voi käsitellä sitä matchia enää. Se sit ärsyttää, kun se matkii sitä. Se ei vaan halua pelaa sen ihmisen kanssa. Niin, sen takia tää on mennyt pieleen tää yksi peli, mistä mä kirjoitin maalaa. Niin siinä mä yritin kirjoittaa, mut sitten joku tuli sotkea siihen, että joo, tää on niin huono juttu, niin. Mut sitten nähdään sit joskus parin tunnin päästä. Moro. Siis, mikä teidän salasana? Haluatteko te kuulla? Ok.